take the box if it can be of any use to you at all. It did not help me to save Reza, but maybe it will help you find the other little boy. Mr. Shelby, I was beginning to think that there was no good to be found in this place. I can see now that I was wrong. No niin. Neljäs aamu avattuna niin sanotusti. No jaa, no kuumotuksesta ja kuumotuksesta. Ja tosiaan tuossa oli siinä kauppakohtauksessa aikanaan puhuttiin, Junkun laittoi tuolla viestiä, että minkä takia juomapäivän jälkeen tekee meille aina niin pirusti pizzaa, niin mä päättelin, että hei, se on se suola juttu. Hetkinen, pitäisikö me katsoa toi tilanne nyt? Mennään jonnekin. Missäs, oliks täällä jossakin se? Noin. Nukkumaan vaan. Ei tarvi suihkuihin mennä aina. Simputin kädessä alkaa kutittaa niin perkeleesti. Mitäs täällä? Jahas.
Mitäs täällä on? Tsekkailla vähän ympärille. I shouldn't take those damn pills again. A hot drink is what I need. Tossa. Onni. Unettomuus. Insomnia. I'm totally exhausted, but I just can't sleep. Noni. Yes. Näin. A hot shower. That'll create the magic of sleep. Joo. Missä se tila oikein oli? Hemmetti kun muistais. Sitten on kuitenkin aika, kun mä oon viimeksi pelannut tätä. Suihkuun me ei kyllä mennä, valitettavasti. Se, että riittää, että käypii tuolla, niin katsoo sille, jaha, paikat on täällä paskottu. No niin, siellähän pärähti heti. There's someone here. There's someone in the apartment. The phone on the desk. I could call for help. The front door. It's the only way out. If I can reach it, I still have a chance. Taas mitä sieltä tulee. Ai niin jo. Etuovellehän sanoo, että mennään.
Siellä on joku kohta nurkan takana. Joku kohta nurkan takana ottamassa kiinni. Jahas. Jahas. Raiskaaja. Älykkönen. Kolmio. Okei. Okay. Vasemmalle, oikealle, ylös. Ärykkönen. Vasemmalle. Oikealle. Ympyrä. X. 4. Vittu! Noin. Päälle tulevat, mutta saavat lampusta. X. 3. Ei vittu! Ylös. Ei vittu, televisio paskana. Au. Ai saatana. Ai helvetti. Ylös. Palleille. Go. Ulos. Otettiin vähän turpaa, mutta... Hui saatana. Mikä uni. Joo, sinne meni TV. It was all a dream. Jahas. No onneksi oli unta, mutta hei, okei. Asia selvä. Parents came home from church. All their children were gone. They searched and called for them, cried and begged, but it was all to no avail. The children have never been seen again. Okay. Locker to get in, joo. Pitäisikö käydä tsekkaan toi? I have to get out of here and find out what this ticket is about.